No morjesta vaan täältä Videospacein toimituksesta ja tänään keskustellaan elokuvasta nimeltä Event Horizon ja erityisesti siitä, miksi sinä tai minä me emme koskaan tule näkemään tämän elokuvan Director's Cuttia. Tervetuloa. Tämä elokuva valmistui sitten vuonna 1997 ja sen ohjasi semmonen äijä kuin Paul Anderson. Häntä ei tule sekoittaa Paul Thomas Andersonin, vaan Paul Anderson, eli juuri tämä sälli, joka on ehkä parhaiten tunnettu tämän Mortal Kombat-elokuvan ohjaamisesta. Ja se ei ollut suinkaan hänen ensimmäinen elokuvansa, vaan ensimmäinen oli sitten Shopping, brittiläinen elokuva, mitä en ole kyllä ikinä katsonut, kyllä, vaikka tämä VHS on hyllyssä jonkun aikaa ollut. Mutta sitten myös tämä sama sälli on ohjannut Resident Evileitä. Oliko se kaikki näistä ohjannut? No ainakin suuren osan näistä, ei välttämättä kaikkia kyllä, mutta tosiaan kun se oli sitten saanut jonkin sortista menestystä sitten ton lippuluukuilla ton Mortal Kombatin ansiosta, niin hän päätti sitten alkaa tekemään seuraavaa elokuvaa ja sai paljon tarjouksia ja Paramount tarjosi sitten tätä Event Horizonia sitten tässä ja sille myös tarjottiin X-Meniä, mutta hän ei halunnutkaan tehdä sitten tämmöistä PG-13 seikkailuelokuvaa, vaan hän halusi nyt tutkia vähän tämmöisiä synkimpiä syövereitä sitten ja halusi nimenomaan tehdä synkempää kauhua ja sitten tämmöistä R-rated meininkiä, mikä on siis kunnioitettava asenne todellakin elokuvaohjaajalta. Ja sitten hänen pöydälleen sitten saapui tämä Event Horizon -kässäri sitten, joka alkuperäisessä muodossaan kertoikin sitten siitä, että tämä alus, mikä tässä on, niin menee toiseen ulottuvuuteen ja siellä on semmoisia lonkero-alieneitä ja palaa takaisin sieltä sitten ja näin sitten terrorisoi tämä alus sitten tätä pelastusaluksen henkilökuntaa sitä kautta. Mutta Paul Anderson ja tuottaja sitten, en muista sitä nimeä, kuka se tuottaja oli, mutta halusi sitten vähän erilaista meininkiä ja muutti sen sillä lailla, että tämä alus meneekin helvettiin ja sitten tässä on niinku näitä helvetin kauhuja sitten avaruudessa, mikä on mun mielestä aika helvetin hyvä lähtökohta kyllä niinku tämmöiseen science fiction filmiin, koska ei ole liikaa tämmöisiä niinku, kauhu science fiction elokuvia, joka sekoittelee tämmöistä vähän niinku tämmöistä goottilaista kauhua ja sitten science fictionia, niin vähän niin kuin Doomi. Sekin, no siis peli, no ei se leffa, vittu se on paska. Mutta niin kuin Doomi-peli sinänsä hän kertoo siitä, että Marsin pinnalla löytyy portti helvettiin ja sieltä nämä demonit sitten saapuu. Niin tää on vähän semmonen, ehkä vähän voisi sanoa, että on ottanut vähän sitäkin mallia. Voisi sanoa niin, että Event Horizon on vähän niin kuin Hellraiser kohtaa Alienin kyllä. Ja perusideahan tässä on semmoinen kummitustalo avaruudessa, niin kuin ohjaaja suoraan sanoen myöntää tässä kommenttiraidalla. Mutta siis se, miksi mä tätä videoa nyt tässä teen, on se, että kun avasin sitä joulukalenteria tuossa, niin tämmönen tupsahti sieltä yhdestä luukusta. Ja katselin sitten pitkästä aikaa tämän Event Horizonin sitten, koska mulla löytyy tää DVD. Tää on muuten siisti boksi, mä näen tästä kohta vähän tarkemmin. Löytyy se, mutta en ole pitkään aikaan katsonut semmonen. Ja nyt katselin sen uudestaan ja on vähän semmonen mixed bag-filmi aina ollut. Että näin sen kyllä ihan heti tuoreeltaan, kun se tuli elokuvateattereissa. Ja muutenkin silloinkin oli vähän semmonen fiilis, että okei, se oli aika hyvä, mutta niin kuin, mitään klassikko-aineesta tässä. Mutta niin kuin itse elokuva, niin tässähän näyttelee sitten toi Sam Neill, Dr. Weirya ja sitten Lawrence Fishburne on Captain Miller. Ja sitten tässä on hyviä brittinäyttelijäkin myös, Jason Isaacs ja Sean Pertwee, mikä muistan eniten ehkä parhaiten tuosta Dog Soldierista, joka ilmestyi sitten vähän tämän jälkeen sitten, vai oliko se tätä ennen, mutta about samoihin aikoihin kuitenkin. Ja sitten näyttelee myös Kathleen Quillen, yhtä näistä tyypeistä. Eli kysymyksessä on pelastusoperaatio avaruudessa. Tämä alus, missä on sitten nämä edellä mainitut henkilöt, on pelastusalus, joka sitten menee tänne, Jupiterin sinne holdeille, koska on saatu outo hätäradiosanoma sieltä, että tämmöinen alus nimeltä Event Horizon, joka katosi 7 vuotta sitten näillä samoilla huudeilla, niin nyt yhtäkkiä sitten on palannut ja sitten lähettää tämmöistä hätäsignaalia. Ja Dr. Weir on täällä mukana, eli Sam Neill, ja se on semmoinen äijä, joka on keksinyt tämän tämmöisen niin kuin hyperdriven, mikä se nyt onkaan, että se niin kuin taivuttaa avaruutta aluksen edessä niin, että se matkustaa niin kuin näin, ihan mihin kohtaa avaruudessa tahansa, että sen ei tarvitse niin kuin koko sitä matkaa tehdä, vaan se niin kuin käyttää semmoista niin kuin keinotekoista madonreikää sitten matkustaakseen avaruudessa. Ja tällähän on ihan oikea tämmöinen niin kuin
tieteellinen perusta. Muistaakseni sitä sanotaan semmoista kuin Alcubierre Drive, että se teoria on niin kuin periaatteessa niin kuin matemaattisesti todistettu toimivaksi, mutta niin kuin, ei nyt ihan vielä ole se hetki, että aletaan poksauttelemaan samppania, että pialle matkustellaan toisille galakseille ja toisille aurinkokunnille, koska niin kuin, se on vasta teoria ja se kuulemma vaatii niin kuin about kuun verran energiaa, että se toimii, mutta ehkä se nyt ei ole välttämättä niin kuin tuo koskaan toimii, mutta niin kuin tämän elokuvan maailmassa vuonna 2043 tai jotain, se on saatu toimimaan. Tämä alus on lähtenyt neitsyt ajolleen, yhtäkkiä niin kuin tehnyt sen siirtohomman, mutta sitten hävinnyt tällä. Ja nyt se on sitten palannut 7 vuotta myöhemmin ja saakeli sentään. Käykin ilmi näin, että tämä alus on käynytkin ei toisessa aurinkokunnassa, vaan niin kuin se on käynyt sitten helvetissä ja tuonut sieltä helvetin kauhuja mukanaan. Ja pikkuhiljaa tämä alkaa sitten tälle pelastusretkikunnalle käymään niin kuin, tappavan selväksi tämä, että nämä kaikki alkaa näkee niin semmoisia näkyjä niin kuin erilaisista traumoista, mitä niillä on, ja sitten niin nämä helvetin kauhut sitten yksi toisensa jälkeen pistää näitä pelastusretkikunnan jäseniä kylmäksi sitten. Tai sanotaan niin kuin näin hyvät uutiset ensin, siis niin kuin tämä on aivan älyttömän upea elokuva, siis tämä on visuaalisesti niin kuin, siis en vittu varmaan paskaa puhun. Mun mielestä 90-luvun parhaimpia elokuvia. Kaikki nämä avaruustehosteet ja nämä alukset, nämä näyttää helvetin hyviltä vielä tänäkin päivänä. Ja se syy, minkä takia ne näyttää hyvältä, koska ne on tehty pienoismallilla. Ja se alkaa olla just sitä viimeistä aikaa, kun näitä tämmöisiä avaruustehosteita tehtiin niin kuin pienoismalleja. Ja sitten ne on niin kuin kuitenkin niin kuin viimeisiä työkaluja käyttäen sitten yhdistetty näihin oikeisiin kuviin sitten, niin siis ne vaan näyttää hyviltä, ne näyttää orgaanisilta, ne näyttää aidoilta siis kun vielä tänäkin päivänä, vaikka nykyään kyllä tehdään CG:llä aika hyvin näitä aluksia, niin vielä tänäkin päivänä tää tosiaan alukset ja kaikki näiden niin kuin, sumuefekteineen, mitä ne siellä niin kuin avaruudessa kokee, koska ne kiertää sitä planeettaa sillä lailla, että se on niin kuin puoliksi siellä niin kuin planeetan siellä niin kuin pilvipeitteessä tai jotain, niin se ei ole niin kuin ihan tähtitaivasta se miljöö tällä. Ja myöskin siis lavasteet on aivan uskomattoman siistejä, että siis, niin kuin, siis ne mitä ne on rakentanut, ne on semmoisia goottilaisia, vähän niin kuin katedraaleja ja katakompeja, vaikka ne on niin kuin avaruusaluksia. Ja siis se on ihan tarkoituksella tehty ja kuuleman mukaan niin tässä kun ne haki sitä aluksen designia, niin oli mallintanut Notre Damen kirkon ja sitten siitä niin kuin purkanut sen palasiin ja sitten siitä niin kuin alkanut suunnittelemaan siitä alusta niin, että se näyttää vähän nyt tätä katedraalilta. Että kaikki ne tyypit, jotka on ollut tässä tekemässä tätä visuaalista maailmaa, niin ne on kyllä osannut hommansa helvetin hyvin. Ja oliko siinä se Douglas Turnbullykin oli mukana, siis sama jätkä, jota on ollut tekemässä 2001 avaruusseikkailuakin, että kyllä tässä on ollut niin kuin asiantuntevat tyypit mukana. Ja myöskin sitten täytyy se kehua, että helvetin hyvät tehosteet tässä on kanssa, nämä kauhutehosteet ja gore-tehosteet ja tällainen. Eli Bob Keen, eli sama äijä, että oli jo tekemässä noita Hellraiseria ja moneen muuhunkin leffaan, niin oli tekemässä näitä make-up ja prosthetics ja special effects hommia, niin sen kyllä huomaa. Tässä on vähän sellaista samanlaista touchia kuin Hellraiserin näissä synkissä visioissa kyllä. Tykkään myös näyttelijästä tosi paljon. Totta kai Sam Neill on aina helkkarin kova jäbä. Se on hyvä näissä rooleissa, missä se on niin kuin vähän semmoinen niin kuin aluksi vaikuttaa hyvältä tyypiltä ja lopulta se niin muuttuu shadiksi äijäksi tässä ja tässä se on niinku just semmonen. Ja sitten tietysti Lawrence Fishburne, hyvä kapteeni kyllä, että sopii rooliinsa hyvin ja hyvin niin kuin huomaa että se on kasvanut niin kuin esimerkiksi Apocalypse Nown keltanokasta, niin nyt se on kasvanut niin kuin vanhaksi karskiksi pelastusalun kapteeniksi sitten tässä ja jakelee käskyjä niin timmisti, että minä ainakin uskon, että Larry Fishburne on selkeitä kapteenin materiaalia kyllä. Ja tietysti nämä brittinäyttelijät, tämä Jason Isaacs ja Sean Pertwee, niin vetää hyvää roolia, hyvin tämmöistä tyypillistä roolia, ja sitä mä rupesin miettimään taas tässä, kun mä kattelin tätä, niin kuin mikä siinä on, että aina kun meillä on tämmöinen avaruuselokuva, että niin kuin tehdään joku pelastusoperaatio tällä, niin miksi on aina tämmöisiä idiootteja niin kuin laivalla, että tämäkin alkaa sillä, että sitä yksi näistä niin kuin sille naishenkilölle ehdottelee, että niin, miksei me mennä Marsiin, vittu siellä on muija, vittu mä en ole saanut kuukauteen pilloa tällä, niin come on dude, että niin, jos sä oot avaruusaluksen henkilökuntaa, niin
käyttäydy nyt sen mukaisesti ja ota tosissaan tää sun duunis, äläkä niinku haaveille niinku mistään Marsin naisista, vaan niinku sulla on pelastusoperaatio tässä käs. Ja muutenkin se toinen, siis hirveätä seksuaalista häirintää. Se yksi musta jätkä tulee, että hei, muijalle sanoo, että joo, haluaisitko, kun se tarjoaa kahvia, että haluaisitko jotain kuumaa ja mustaa sisään sinne? Tämmöistä niinku, ei ehkä asiallista käyttäytymistä, ainakaan nykyään työympäristössä kyllä tämmöinen, mitä tässä on, mutta sen ajan henki ja tämmöinen duunarihenki, blue collar henki, samalla lailla on niinku kopioitu kuin Alienin näitä blue collar äijää. Alienissa se oli niinku sopivaa siihen, että kun se lähetettiin se miehistö vähän niinku uhrattavaksi, niin se sopikin siihen, että ne ei ole mitään alan asiantuntijoita, eikä ne halua olla siinä, mutta Prometheus, tää lukuisat muut filmit, niin siis niinku, come on, missä on ammattitaito näillä niinku ihmisillä kyllä. Mutta ei se nyt ole tämän elokuvan niin kuin se suurin puute, vaan mun mielestä tää on aina vähän semmoinen leffa, mistä mä haluaisin tykätä enemmän. Ja siis se johtuu siitä, että mä en tykkää tästä enempää, on se, että niin kuin, vaikka tää on visuaalisesti hieno, jännittävä ja kaikin puolin hyvin tehty, niin tää on loppujen lopuksi aika turhanpäiväinen elokuva. Siis sellainen, nämä kauhukohtaukset, niin ne ei ole kauhean jännittäviä, ne ei ole kauhean niin kuin omaperäisiä, ne on hirveän tämmöisiä niin kuin miljoonan kertaan nähtyjä. Siis mä voin sanoa, niin kuin vaikka Nightmare on Elm Streetistä paljon parempia niin kuin painajaiskohtauksia. Yksi näkee niin kuin painaja, tai näkyjä siis niin kuin lapsestaan, millä on matoja jaloissa, ja yksi näkee niin kuin tämän epäonnistuneen pelastusoperaation uhri ja tämmöisiä. Niin kuin, ja Dr. Weir näkee vaimonsa, joka on tehnyt itsemurhan, niin nämä on niin by the book. Ja siis tälläkin kertaa, kun mä kattelin tätä, ja vaikka tässä niin kuin edelleen haluan painottaa, kuinka hyvältä tämä näyttää ja toiminta on hyvää, niin vähän niin kuin tuntuu siitä jossain vaiheessa, että okei, tämä nyt vähän toistaa itseänsä. Mene nyt eteenpäin, please, oikeasti. Come on, dude, mene eteenpäin. Niin kuin, siis, älä niin kuin jää näihin tällä. Ja siis se on vähän ongelma, kun filmin pituus on vain 95 minuuttia vai 96, että niin kuin periaatteessa sekin tuntuu jo vähän pitkälle sitten, siis kun kaikki, niin, se mä yritän sanoa, että kaikki puitteet on kohdillaan, niin, mutta kun se sisältö on vähän niin kuin, tiedätkö, vähän liian by the numbers ja siis semmoista niin kuin mitä on nähty moneen kertaan, niin jos sitä olisi vähän niin kuin sitä tarinaa vähän muokattu, vähän säväyttävämpää niin kuin, tiedätkö, kauhukuvastoa vielä lisätty siihen, niin olisi ollut kyllä paljon parempi. Ja monta kertaa mietin, että siis tästä ideasta saisi niin kuin, siis kumpa tästä tulisi remake, niin voi olla, että niin oikeissa käsissä tästä voisi olla todella kiehtova ja mielenkiintoinen elokuva, mutta tällaisenä se on ok. Mä sanoisin, että 3 tähteä, mutta annetaan vielä puolet päälle sitten, että niin nimenomaan tästä audiovisuaalista loistosta. Niin Paul Anderson ei välttämättä ole oikea henkilö ohjaamaan tämän tyylistä elokuvaa, vaikka siis niin mun mielestä sen lahjat on niin parhaimmillaan tämmöisessä Resident Evilin tyylisessä niin täysin niin tyhjäpäivisessä mättämisfilmissä, eikä niin kuin välttämättä niin kuin tässä tunnelman luonnissa kyllä ehkä kuitenkaan. Niin. Mutta joo, tässä vielä tää piti esitellä. Tää on mun vielä tänäkin päivänä tää mun suosikkibokseja, tää Event Horizon boksi. Tää on ihan mahtava tämmönen DVD-boksi. Tää on tullut varmaan 2005, jotain sitä huitteita. Ja tässä on tää, mitä siellä sisällä on. Että periaatteessa sisältö on sama kuin tässä Special Editionissa, mikä on tuossa Blu-raylla. Tässä on vaan 2 levyä sitten täällä sisällä tässä. Mikä tää nyt on tämmönen digibuuki sitten. Ja sitten on pieni tämmönen joku, no tässä oli tää kotelo ja ikärajat ja näin. Pieni tämmönen lehdykkä oli vielä täällä sisällä, tämmönen Event Horizon juttu. Ja tää on just ollut vaikka varmaan 15 vuotta ainakin mun hyllyssä, ellei enemmänkin. Ja tulee oleen, koska niin kun mä vaan tykkään tästä paketin designista, mutta hyllyntä ei kyllä kamala hyvin sovi, se on ihan varma. Mutta tää on semmonen, mikä ehkä kannattaa pistää sitten johonkin erikoispaikalle sitten hyllyssä, joo. Mutta siis kuuntelin tällä kertaa kommenttiraidan tästä elokuvasta sen jälkeen, kun olin katsellut tämän filmin ja katsoin nämä parin tunnin dokumentit, mitä tässä on. Ja siis niin kun, haluaisin nyt kertoa tässä, kun se on, monesti tuntuu olevan ihmisillä semmoinen käsitys, että tämä on niin kun,
siis se Director's Cut oli ihan sairaan verinen tästä, ja siis sitä leikattiin niin kuin Yhdysvaltain elokuvatarkastamon MPAAn toimesta minuuttitolkulla, niin tämähän suinkaan ei ole se keissi. Ainakaan mistään näistä jutuista mä en löydä mitään sellaista todistetta, että MPAAlla olisi ollut mitään tekemistä tämän kanssa, tämän niin kuin, sen kanssa, että tämä on typistetty niinkin paljon kuin se on. Se homma meni niin, että siis, okei, ne oli kuvannut tämän leffan ja se oli ensimmäinen workprintti, se oli 130 minuuttinen ja okei, se on niin kuin yli puoli tuntia pidempi kuin tämä lopullinen printti. Mutta niin kuin pointti oli se, että yleensä ohjaajille on ohjaajan killan mukaan USAssa lain mukaan heillä on määritelty, että 10 viikkoa on aikaa tehdä niin kuin ensimmäinen cut siitä, kun kuvaukset on loppunut. Mutta sitä voidaan poiketa, jos on jostain syystä niin kuin kiire saada se filmi pihalle teattereihin. Ja Paramountilla oli kiire ja ne sanoi Paul Andersonille, että hei, mitä jos Dude teetkin ensimmäisen version 6 viikossa, ja Paul Anderson, kokematon kloppi, sitten sanoi, että ok, sehän käy perskalle sentään, tehdään sitten, pistää hihat heiluun. Ja se iso virhe, mitä ne teki myös siinä niin kuin, tämän editointiprosessin aikana, niin ne oli hyvin varhaisessa vaiheessa pisti niin kuin, tämmöisen niin kuin, tämmöisen niin kuin ennakkokatselmuksen ja myös semmoinen, niin kuin, missä yleisö sai tulla. Niin okei, sitten sinne tuli niin kuin studion porukkaa Paramountilta ja sitten sinne tuli ihan niin kuin yleisö, niin kuin random tyyppejä ihmettelee koeyleisönäytöksiä. Sitten niin kuin, okei. Se mitä siinä oli, niin kuin hirveä määrä niin kuin, siis puhekohtauksia, mutta myös sitten niin kuin muutama pidemmät, niin kuin paljon raaempi kohtaus oli tässä. Ja sitten Paramountin tyypit oli sellainen, oh shit, että niin kuin, he ei niin kuin tiennyt, että tämmöistä elokuvaa ollaan tekemässä. Ja ne oli järkyttyneitä ihan vilpittömästi tässä. Ja sitten oli sanonut, että hei, sun pitää lyhentää tätä elokuvaa ja sun pitää lyhentää tätä aika helvetin paljon. Nimittäin kello käy, meillä on kohta ensi ilta, että niin kuin näin. Ja näin, lopputuloksena tässä oli se, että niin kuin Paul Andersonilla ei ollut aikaa. Ja sitten se harmittelee tuossa kommenttiradalta, että helvetti, että hän teki virheen siinä, että niin kuin, tämä oli niin kiireessä tehty, että siinä niin hän suoraan sanoi, että me oltaisiin paljon voitu jättää näitä tämmöisiä groteskimpia juttuja, mitä nyt ei siinä ollenkaan ole. Se, mitä siitä puuttuu sitten, niin, Kathleen Quinlanin hahmo, niin se näkee sen poikansa, niin se on, niin kuin näkee se, että ai saatan. Siinähän nyt niin kuin näkyy, että sillä on niin kuin haavoja jaloissa. Ja sitten siinä oli vielä toinen kohta, missä se katsoo vielä tarkemmin, niin ne on ihan täynnä niin kuin matoja sitten. Niin se oli poistettu. Koeyleisö ei nauttinut sitä ollenkaan yhtä. Ja sitten se, missä tämä Peter Vieri, eli Dr. Vierin vaimo tappaa itseensä, niin se oli ilmeisesti goreisempi kohta. Ainakin se aftermath oli siinä goreisempi, että näkyi niin kuin verisempi raato siinä sitten. Ja se on iso poisto kanssa tässä, missä Captain Miller löytää sitten tämän Jason Isaacsin hahmon. Ja se oli se, mikä on ripustettu sinne avaruusaluksen kattoon ja sen suolet on tipahtanut siihen leikkauspöydälle tällä. Niin sitä lyhennettiin tosi paljon ja tämä on varmaan semmoinen, mitä ei edes välttämättä tarvinnut, kun muuten vaan vähän niin kuin vaihtaa kuvakulmaa, ei olisi tarvinnut lyhentää kokonaan. Mutta siinä oli semmoinen se, että no nyt se näkyy, että se löytää sen kyllä ja katsoo se, oh shit, niin kuin katsoo tällä, lähtee vittuun. Mutta siinä oli ilmeisesti sillä, että se ruumis niin kuin elää sillä, kill me. Ja sitten Larry Fishburne ottaa se, ampuu sitä ottaan tällä. Ja siinä, niin kuin se kamera oli pannannut sillä lailla, että se niin kuin niistä roikkuvista suolista menee siihen naamaan ja sitten se on niin kuin tällä. Niin se oli yksi iso kohtaus, mikä oli lyhennetty. Ja sitten niin kuin lopussa on tämä se, missä näitä erilaisia näkyjä näkyy siellä, kun tämä Dr. Vier on muuttunut siksi demoniksi ja se niin kuin näyttää niitä näkyjä, missä niitä miehistön jäseniä on sillä helvetissä, niin niitä näkyy siinä paljon enemmän siinä. Ja itse asiassa nämä kohtaukset on, siis tämä kohtaus on tässä extroilla sekä Blu-raylla ja tässä DVD:llä, näitä Visions of Hell, niitä tosi nopeasti leikattuja fläsäreitä siinä, ne on siinä mukana kyllä. Mutta se, mikä mua harmittaa, varmaan isoin poisto kokonaan tässä on se, että niin kun sitä ei ole ollenkaan tässä extroilla. Se, kun ne kuuntelee sitä, tai ne näkee sen videonauhoituksen siitä, tiedätkö, mitä ne edelliset
miehistön jäsenet on tehnyt siellä aluksella, niin siinä kuulemma niin tämä apulaisohjaaja Vadim Jean, joka on muutakin leffoja ohjannut, niin se oli kutsuttu siihen jeesaille, että hei, tukka kuvaan tästä. Tämä on tämmöinen niin kuin, painajaismainen lähetys helvetistä. Niin, okei, tehdään kunnolla. Ne oli ilmeisesti vähän innostunut siinä sitten, että siinä oli hommattu jotain tämmöisiä oikein elämän amputoituja ihmisiä, tiedätkö, millä käsiä tai jalkoja, että niitä revitään irti niin kuin kädet ja jalat, tiedätkö, tekokädet lähtee tällä. Ja sitten niin kuin myös siellä on niin kuin oikein elämän aikuisviihden näyttelijöitäkin palkattu siihen, että siellä niin kuin kunnolla sitten paneskellaan menemään verissä päin sitten. Ja aavistusakaan miltä tämä näyttäisi sitten. Ja sitten myöskin se, että ilmeisesti joku semmoinen kohtaus, mitä toi Bob Keane, tämä erikoistehoisten ekspertti, niin esittelee tyytyväisensä. He teki semmoinen efekti, että kun vasaralla niin kun muka lyödään kumivasaralla tämän takaraivoon, niin sitten näyttelijän hammasproteesi ja se omalla kielellä painaa sen ja etuhampaat lentää niin kuin irti. Että mä en tiedä, jos se on jossain nopeasti leikattu, niin kuin vähän vilahtaa, niin mä en ainakaan nähnyt sitä. Jos se on siellä, niin sanokaa ihmeessä kommenteissa, mutta mä en ainakaan nähnyt. Mutta mä haluaisin nähdä sen niin kuin sellainen ihan kunnolla, että kamera ei vittu mitenkään heilu, eikä mitenkään leikkaudu heti pois. Mutta tällaisenakin, mitä siinä on, niin on se aika siis semmoista niin kuin häiritsevää tavaraa. Ja siinähän oli se, että yksi jätkä pistää nyrkkiinsä suuhun ja repii sitä ilmeisesti kielet ja suolia suusta pois. Se oli jätetty siihen. Näin. Mutta sitä mä en ymmärrä, että kun näissä molemmissa versioissa on ekstrana siis se alun puhekohtaus ja sitten niin kuin ekstrana on näitä Visions of Hell. Ne on niin kuin VHS-matskulta. Ja mun mielestä se alun puhekohtaus on ehkä jopa niin kuin jostain paremmasta matskusta. Niin minkä takia ne ei ole löytänyt sitten sitä VHSltä tätä pidennettyä, tätä Blood Orgy-kohtausta tai tätä Vivisection-kohtausta, missä ne suolet on pudonnut maahan, näin. En tiedä. Mutta siis pointti on se, että niin kun, Event Horizon saapui sitten DVDlle. Se ei ollut kauhean iso menestys elokuvateatterissa. Se oli 60 miljoonan budjetilla, niin tienasi vaan 40 miljoonaa. Eli voidaan pitää, että se on, niin kuin, on floppi ollut. Mutta se oli yllätyshitti sitten DVDllä, se ensimmäinen karvalakkiversio, mitä tuli sitten. Ja sitten Paramount oli se, että perkele sentään, tai saakelin DVD myi aika perkeleen hyvin. Oli soittanut tuolle Paul Anderson, että saatanan kusipää. Että niin kuin, nyt aletaan tekemään kuule director's cuttia sitten, että niin kuin, aletaan niin katsoa, että voidaanko sitten Paul Anderson, että okei, vitu runkka, selvä, tehdään se kunnolla sitten ja näin. Ja sitten ilmeisesti sitä matskua oli etitty, sitä filmimatskua niin kuin ihan ympäri maailmaa Transsilvaanian suolakaivoksesta, mihin näitä filmejä säilötään sitten. Sieltä oli etitty, niin ei ilmeisesti ollut niin kuin enää käyttökelpoista. Niin kuin. Se on jotenkin kummallista, että filmi, joka on valmistunut 97 vuonna, niin mä olettaisin, että tätä on tehty niin kuin ennen kuin tämä Special Edition on julkaistu, niin mä olettaisin, että se on vaan niin kuin joku, tiedätkö 6 vuotta. Sen jälkeen. Niin senkään jälkeen ei ole enää löytynyt sitä matskua. Ja siis tahtotila on ollut vilpitön studiolla että ohjaajalla tehdä tämmöinen versio. Mutta Paul Anderson itse on sanonut jossain haastattelussa, että niinku, ei vaan ollut. Ei tule olemaan ikinä director's cuttia, koska me koitettiin tehdä sitä, mutta kun ei vaan löytynyt tätä matskua, niin ei tule olemaan sitten. Ja se on harmi, koska mä veikkaan, että Event Horizon saattaisi olla pykälää parempi filmi ihan oikeasti, jos siinä olisi nämä kaikki poistetut kohtaukset tallessa. Tai nämä goreiset kohtaukset tallessa. Ei tämän mun mielestä tarvitse olla enää pidempi versio kyllä. Mutta niin jos se haluaa tosiaan nähdä sen poistetun alun keskustelukohtauksen, niin se löytyy sitten tästä Special Edition versiosta kyllä. Joo. Semmonen on Event Horizonin Director's Cut, surullinen tarina ja näin. Siinä on justiin se, että kun ei ole niin kuin nähty mitään arvoa kunnolla säilöä näitä tämmöisiä niin kuin filmistä niin kuin poisleikattuja matskuja ennen DVD-aikaa, niin sitten ne on vaan hävinnyt tuolla. Ja tää on varmaan todella tämä samanlainen kohtalo on varmasti niin kuin todella monella leffalla kyllä muullakin, että niin kuin, kun mietitään, että okei, tulispa Desperadesta tulisi tämä pitkä versio, tulispa Cliffhangerista pitkä versio, tulispa Predator 2 pitkä versio, mutta kun näin se vaan on, että jonkun täytyy ensin yrittää etsiä niitä matskuja siitä ja sitten niin kuin todeta se, että voidaanko tämä toteuttaa. Ja sen jälkeen, jos voidaan, niin sitten sun pitää periaatteessa avata se projekti ihan uudestaan. Äänisuunnittelu pitää tehdä.
kaikki nämä. Mutta siis eri asia on sitten semmoinen keissi, jos tämä Director's Cut on oikeasti tallessa, tiedätkö, että sitä ei ole niin kuin hävitetty mihinkään. Mutta tässä tapauksessa, esimerkiksi Event Horizonin tapauksessa, Director's Cutia ei niin kuin ollut olemassakaan. Joten tyhjästä on paha, nyhjästä niin sanotusti kyllä, joo. Jep, tämmönen tarina tällä kertaa. Toivottavasti nautit ja toivottavasti katsot tästä seuraavaa videoa ja toivottavasti painat tykkää, jos tykkäät tämmöisistä versio, jota et ikinä tule näkemään videoista, niin ehkä voin tehdä semmosia vielä lisääkin sitten. Juu, kyllä. Nyt toivotan sulle oikein hyvää päivän jatkoa ja katsoppa vaikka joku science fiction filmi. Ei Event Horizon ole välttämättä mikään huono valinta, kyllä. Kaikesta tästä huolimatta.